Kulunut noin reilu 3 viikkoa siitä elvytyksestä ja nyt on tarkoitus tehdä sitten testi, että kuinka nykyään starttaa. Mulla on tarkoitus, että niin kun majuri lähtee herkästi käymään, niin käynnistän sen ensistään ja välittömästi sen jälkeen vedän pysäytysnapin pohjaan ja starttaan jonkun aikaa. Akun jännite on tällä hetkellä 12,8, mutta sen kapasiteetista minulla ei ole mitään tietoa, että kohta se nähdään, miten pelittää. Ei siellä kauheasti tätä reserviä tunnu olevan, mutta hyvin se käynnistyy.